mestaruuskisoihin. Ensimmäinen päivä. Järjestäjänä tässä on Itä-Kuusjoen erämiehet ja Kusi eräukot. Tiiviillä porukalla ollaan tehty hommia Nikon kanssa ja hyvästi on ainakin vielä tähän mennessä syyt. Katsotaan sunnuntaina illalla mitenkä ollaan pärjätty. Ylituomariksi on saatu tänne Eero Kolehmainen ja tämä enempää mulla ei tässä ole, että annetaan Eerolle puheenvuoro. Kiitoksia ja tervetuloa. Kisaan se on aina iso ponnistus järjestää tämä kaksipäiväinen koe. Sen verran voisin todeta tässä alussa, että hyvin paljon on nyt kuulunut sitä, että tuomareita ei tahtonut löytyä mistään näihin kokeisiin. Ison työn tekivät koiranomistajat, 340 soittoa ja kyselyjä. Tuomarit on vaihtunut Savosta länteen ja itään ja on lopultakin saatu muutama. Kuusitara Osku, Koli, Markku Purmonen, Asko Pylvänen, kaikki paikalla, opas Pentti Karjalainen soittaa sinne.